Noniin, siinä on taas Käläkälän maalioppain Piltemani pojalle lokaria maalattu. Kuten kuvasta näkyy, vähän overspraytä siellä kyllä on, mutta tilat on mitkä on. Toi hopeamaali on vähän hankala, kun siinä on pientä metallia jo. Ei täällä oikein valaistusta riittää, mutta kyllä hyvä siitä tulee. Mä annan sen nyt kuivua ja heitän vielä lakaan päälle, niin saa luvan kestää. Ruuvataan vilkut paikalle ja laitetaan autoon kiinni. Meillä on tuolla lattialla myöskin pakoputki menossa samaan autoon ja vesipumppua pitää vähän entrata, kun siitä on hävinnyt kierteet. Mutta katsotaan kyllä tää tästä. No niin, nyt nostettiin auto nosturille ja ruvettiin purkamaan ja sieltähän sitä lisää ruostetta, mutta tuo on vaan ihan karvaharjalla pois ja pistetään tuota massa päälle ihan vaan. Eihän ne jouset maksa paljon, joku 50 pakketeen. Ja sitten täältä löytyi tuota, kuten varmaan kuvasta näkyy, niin jousenpätkä pilkistää sieltä ja tommonen kaveri tipahti, kun rengas irrotettiin, että hyvä homma. Katastushuolto. Sitäpä me jatketaan. Joo, toi maalattu lokari, ei se nyt nätti oo, mutta saa kelvata. On se parempi kuin tuo tuossa. Miten homma etenee, niin otettiin helma pois jo. Nykästään etupuskuri pois. Saadaan toi lokari vaihdettua ja sitten me tehdään niin, että me otetaan myös takapuskuri irti ja tehdään paikkamaalauksia joka puolelle. No niin, tilanne näyttää tälle. Etupuskuria ja lokaria on irroteltu ja toisen puolen helmaakin ja täällä meillä on keula purettuna ja tässä on nyt sitten tuo lokari. Ruvettiin jo vähän laittelemaan tarpeita paikalle, että saadaan takaisin. Väri on nyt ihme hyvä. Ei hyvä, mutta ihme hyvä. Seuraava projekti on koittaa saada moottoria alemmas, että päästään tuota vesipumpulle tekemään helikoilit. Että siitä jatketaan. Saatan ottaa ehkä siitä prosessistakin videota. No se tilanne eskalahtui sieltä, sitä ruostetta rupesi löytymään oikeesti. No, jatketaan. On oikeastaan tilanne muuttunut muuta kuin että ollaan tässä purettu ja auto alla touhuttu, että nyt pitää käydä hankkimassa työkaluja, että saadaan pakoputki irti. No niin. Nyt se alkaa olla voiton puolella jousia ja iskareita pistetty uusiksi ja yläpäätä sun muuta ja moottori on omalla paikallaan ja täältä pikkuhiljaa ruvetaan laittamaan osia oikealle paikalleen ja vähän ruostekorjailuja, tai siis ei ihan niinkään vähän. Oikeastaan nyt laitetaan mekaaniset osat paikalleen ja kuosi ja sitten ruvetaan levittämään maalia taas
auton pintaan. Pilteman parasta mitä löytyy ja sitä rataa, että tässä nyt on paljon semmoista mitä jokainen on nähnyt, niin turha tätä on kuvata. Laitettiin jakopää uusiksi, kun pistettiin vesipumppu sinne, niin kaikki on uutta, niin ei tiputa eikä katastusmiehellä ole paha mieli. No niin, en ole hirveästi kuvannut, mutta sitä enemmän on kyllä tullut tehtyä, että helmaa on uutta peltiä tulossa ja siellä on mätää leikattu pois ja annitrollia työnnetty, fosforihappoa muutettu rustetta mustaksi. Moottori on kasassa, käy ja kukkuu, veet on sisällä, pakoputki vaihdettu, auto käy. Lokaari on tuossa odottaa, että saadaan tämä kylki laitettua. Mulla on tuossa spraypakkelia vähän rötvättynä, en ole vielä hionut mitään, pitää kaikki laittaa. Ja silleesti tuossa on ovehelma, rupi vähän siivotaan ja poikamaalasi jarrussa tullaan vähän punaiseksi tuolta, että näyttää paremmalle. Semmoista meininkiä. Takapuskuriakin vähän sen tuolta entrataan ja kontin luukkua, niin kyllä se siitä kohti katsastusta. Katsotaan mitä jaksetaan kuvata tästä hommasta, että paljon on purettu ja paljon on kasattu, kyllä se siitä pian valmis. No niin, pikkusen maalasia hioin. Kamerassa näkyy miten huono jälkeen se on, mutta hullu ei huomaa ja viisas ei virka mitään, että siellä on ossaa paikallaan ja sävyä päällä ja ahasta on. Etupuskuri on ulkona ja takapuskuri on siellä. Toi nyt on mikä on ja täältä ovi on saanut maalia ja vähän ruosteröppöjäkin siellä paranneltu. Ja sinne on heitelty maalia ja suojeltu paikkoja ja on vähän miten sattuu, mutta siinäpähän on. Takakontistakin vähän tasottelin hommia. Että tää kun kuivaa, niin lakkaa. Niin tähän pitää vielä heittää toinen kerros maalia, mutta muuten on käyty 2 kertaan, niin ei muuta kuin sitten lakka päälle ja antaa kuivua ja autokassa. Tilanne. Puskuria on paikallaan. Valo hajosi, tai siis oli jo hajonneena. Kaikki suojukset otettu pois. Etupuskuria on paikallaan. Etulokaaria. Huomaa sävyero, mutta ei sille voi mitään. It is what it is. Ei tällä ei näyttelyihin olla menossa, vaan ainoastaan ajetaan. Siinä. Vähän pakoputken lähtöä muotoiltiin kanssa uusiksi. Sellainen. Katsotaanhan vielä mitä siitä tulee. No niin. Nyt on lamput paikallaan ja puskurit paikalla ja heti ensimmäinen setbackikin sattui. Väännettiin sitten nosto-oven varsi, kun unohtui luukku auki, mutta onneksi lasikuitu luukku pelasti ja ei hajonnut. Vituttaa, mutta ei se haittaa. Tässä rupeaa olemaan helmat paikallaan ja tuolla sankari vääntää lamppuja paikalle autoon.
Vielä on vähän se tekemistä. Oven lista pitää laittaa paikalleen ja vilikku piti laittaa patentilla, kun klipsut murtunut ja käsijarrua yritettiin säätää, että menee leimalle läpi ja no kaiken näköistä pientä. Suuri osa on paikallaan ja ei kauaa kun saadaan pyöräyttää pihamaan auto. Semmosta. Noniin. Nyt se on valmis ulkona. Rumaa, likainen, maalattu. Katsastamatta, mutta kyllä se siitä. Täällä näkee ulkona miten ei ihan Piltämon paukkumaali ole samaa sävyä, mutta ei se haittaa. Kas tällä kun ei ammuta. Nyt on uutta jarrukinkettä ja vaikka mitä pakoputkea laitettu. Ja kolmen viikon tallipölyt niskassa. Mutta nyt se on taas kasassa ja huomenna, ei kun maanantaina katsastus ja ei kun kovaa ajaa.